Niin, moi. Salavi, joka on pelaajatella, moi. Hei, tykkää videosta ja tilaa kanava, jos et ole tätä tehnyt. Mutta joo, tosiaan, mennään videon pariin. Elikäs, jännykä ennen ja nyt. Puhelimet ennen ja nyt. Tai nykyään. Elikkä siis, meikään se eka kännykkä. Mä avaan sen tähän kuvaan, se oli joku Nokia. Mutta kerrokaa tekin ala, mikä on teidän ensimmäinen kännykkä. On ihan kiva kuva. Ja joo, mutta ei tämän ole videon pariin. Elikkä siis tosiaan. Ennen ja nykyään kännykät. Elikkä akun kesto oli ennen. Miettikää, niin 3-4 päivää. Nykyisin 3-4 tuntia. Riippuu siitä, miten käyttää. Kestävyys pudotuksessa. Kolmannesta kerroksesta asfaltilla kesti ennen kännykät. Ja nykyään 50 cm kovalle lattialle. Ai. Eli nykypäivän kännykät, nää ei kestä mitään. No ihan pulssittia nää nykypäivän kännykät. Tässäkin on mulla tämmönen 7-päivän kännykkä. Ei kestä mitään. Ja kyllä tää kestää, mutta kuitenkin iskun kesto sisään rakennettu. Tarvitsee varaosia nykypäivänä. Kyllä, eli varaosia nää kyllä tarvii. Joo. Eikä mullakin on tää suojakuori ihan rikki tässä mun kännykässä. En tiedä mikä on, mutta ne tekee vissiin ihan tahaitoisia paskoja kännyköitä. Anteeksi kielenkäyttö, mutta se on totta. Ohjelmista välityksen ennen tarpeettomia. Nykyisin noin kerran viikossa. No en mä ihan tiedä, onko se kerran viikossa, mutta jotakin sinne luokkaa, kerran kuukaudessa about. Puhelin elinkaari vielä toimii, eli kyllä joku 20 vuotta voi olla Samsung tai Nokia tai ihan mikä vaan. Toimii vielä aivan loistavasti, kyllä. Suomen kieli hankala. Ja nykypäivän puhelimet, niin maksimissa 1-2 vuotta. Kyllä. Mä voin kertoa jos siihen, niin nykypäivän kännykät päivitetään koko ajan. Ja tehdään ihan tahalle hittaammaksi sinne kännykät. Onko tietyn ajan välein tehdään kännykästä huonompi päivitys sinne. Elikkä saattaa tulla hittaampi kännykästä, jos on joku pari 3 vuottakin vanha. Joo. Mutta kirjoitusnopeus 9 merkkiä sekunnissa ja nykyisin pelkeneen ennakoiva tekstityöttä. Kyllä, eli nykyisin on tommonen ennakoiva tekstityöttä. Hei, kertokaa käytettekö te ennakoivaa tekstityöttä. Mä käytän sitä, se on muuttava helpompi juttu ja silleen. Mutta joo, tosiaan, enkä mä oikeastaan sen kummempaa, että tässä oli tämä ennen video. Toivottavasti tykkäsit videosta, heitä tykkää videoa ja tilaa kanavaa, jos et ole vielä sen tehnyt. Mutta joo, tosiaan, se oli ensi video. Moi moi!